Islanniset Lara, ohjaajana on Tuuli Sistonen Koivukylän koiraharrastajista. Valmistautuu 257 Vespa, 258 Molla, 259 Jedi. Tai joka sekaluokasta, koska ne lähti mediafinaalilla oli matsien jälkeen, medestä ne on finaalissa, eli ne oli ottanut medestä. Ja alun putki koituu myös tälle parille kohtaloksi. Kuulemma tänä vuonna arvalla, viime vuonna otettiin voittajia. Sitä mieltä, että pitäisi olla siellä. Niin. Nyt se oli arvo. Mä oon sitä mieltä, että siellä jos rahaa on, niin 3 parasta. Niin. Siira. Niin perässä. Elämäntyö sitten. Aika kauan. Tuossa on isää sulle kantoon. Joo. Meneekö mä kuva, niin mä en näe. Joo. Menikö seuraava? Missä yksi välissä vai mitä siinä? Laura on voittanut kyllä jo ne. Laura voitti kyllä Laura sunnuntaina 2. Tarvitsee jatkaa. Lähtöön pari